Tervetuloa tänne keittiön ihmeelliseen maailmaan. Tällä kertaa olisi tarkoituksena kokata. Eli tää on nyt pitkään pyydetty video ja laitetaan nyt varmaan tänne kakkoskanavalle. Ja tänään pitäisi kokata tämmönen porsaan pihvifilee ja tehdä näistä suomalaisista jatsy perunoista perunamuussi. Semmonen suunnitelma olisi. Eli tällä hetkellä ollaan täällä Kuusamossa Rukatunturilla kaverin kanssa ja keksittiin tämmönen hyvä idea, että no kuvailtaas nyt sitten tästä tää kokkivideo, eli katsotaan minkälainen katastrofi saadaan tästä sitten aikaan. Eli pidemmittä puheitta, ryhdytään tekemään ruokaa. No niin, eli otetaan nyt ensin vettä kattilaa, ilmeisesti laitetaan perunat kiehumaan. Se on se plääni. Tarkoitus olisi pottumuussia, eli perunamuussia sitten tehdä. Ja sieltä lyödään levy päälle, uuni kans päälle, eli tarkoitus olisi paistaa ensin ne pihvit. Tai ensin ne pitäisi leikata pieniksi paloiksi ja paistaa tossa ja selkeä tarvita vielä uuniin. Nyt seuraavaksi sitten avataan vaan sieltä perunapussi. Ja kasataan ne tonne kasaksi tonne kattilaan tolla tavalla. Tadaa! Siellä ne tosiaan olisi ja annetaan niiden siellä sitten kunnolla muhia ja kypsyä rauhassa. Ja nyt täytyisi siirtyä sitten vaan tämän porsaan pihvifileen kimppuun. Eli se pitäisi jollakin lailla leikata pienemmiksi palasiksi. Videon idea oli tarkoitus, että mä kokkailisin, mutta nyt tässä taisi käydä niin, että kaveri kokkaa ja mä vaan kuvailen. Eli avataan sieltä varovasti nyt se paketti ja kohta saadaan sieltä oikein ihana possufilee irti. Tässä nähdään nyt sitten lähikuvaa tästä porsaafileestä. Eli kyllä tästä tulee varmaan aivan 5/5. Nyt täytyy seuraavaksi miettiä, että mitä tälle tehdään. Eli kokonaisena tää on vähän hankala, eli täytyy varmaan leikata se vähän pienemmiksi palasiksi. Siitä vaan sitten possu vähän pienemmiksi paloiksi, niin se on helpompi sitten kypsentää sekä syödä. Ruokaa tässä pitäisi ainakin tarpeeksi olla pariksi päiväksi, että tuskin tänään vedetään ihan koko kyljystä. Ja tänne meillä on ilmestynyt liedelle paistinpannu ja siihen laitetaan rasvaa vähän ritisemään. Ja pikkuhiljaa alkaa siellä perunatkin jo kuplimaan. Niistä on tosiaan tarkoitus tehdä perunamuussia, niin täältä löytyy tämmönen oikein siisti nuija, että tällainen pitäisi sitten nuijia, mutta annetaan niitäkin kypsyä ensin rauhassa. Ja sieltä vaan näin ikään nostetaan siihen pannulle paistumaan porsaafilettä. Ai että, kyllä herahtaa vesi jo kielelle. Tiiviiseen nippuun vaan, että ne voi just kenties mahtua siihen samalle pannulle, ettei jäisi ylimääräistä. Eli näin, siitä lähtee ruoka pikkuhiljaa kypsymään. Sitten kun ne on tosiaan pannulla paistettu, niin laitetaan ne vaan tonne vuokaa ja vähän kermaa perään ja uuniin. Ja kohta pitäisi olla aika viimeisen päälle porsaafilettä. Ja nyt kun noi lihat on tossa pannulla ruskistettu, niin ne nostetaan tonne vuokaa vaan nättiin nippuun. Ja kohta ne pääseekin uuniin. Kermaa. Eli laitetaan sinne, mikä se oli, kun pippurikermaa vaan päälle. Näin ikään, nätisti. No lisää kermaa sinne päälle ja vähän se levis, mutta ei se nyt haittaa. Levis kuin jokisen eväät. Levis kuin jokisen eväät. No nää ei oo jokisen eväät, vaan nää on meidän eväät, mitä tästä nyt on just kovaa kyytiä valmistumassa. Ja nytkö ne nostetaan vaan uuniin. Sitten vaan luukku auki. Ja laitetaan sinne vuoka sisään ja se on siinä. Nyt sen annetaan olla siellä hyvä tovi ja kohta on aika viimeisen päälle possupihvit meillä. Näin syntyy sitten perunamuussia näin itse tehtynä. Eli sen kun vaan tuolla moskalla vaan pistää palasiksi tonne. Niin. Eli tää operaatio jatkuu täällä. Ja sillä välin mun piti tehdä salaattia, mutta tästä tulee kyllä ainakin ihan mun näköistä. Eli ei mennyt nyt ihan ehkä putkeen kurkkuen leikkaaminen, mutta se on semmoista. Mutta jostain se täytyy aloittaa. Eli mä nyt laitan salaatin valmiiksi. Ei tässä nyt ihan kauheasti vaiheita ole, mutta... Ja näin ikään olisi kuulkaas nyt ruoka valmiina. Eli siinä on vähän possua, on sitten perunamuussia oikein itse tehty. Ei ole mitään kaupan purkista, vaan puserrettua ja vähän salaattia. Totta kai sitäkin täytyy syödä vai mitä. Ja siellä on vielä vähän makosempi lautanen toisella puolella. Ja nyt hei, hyökätään vaan sitten ruokailun kimppuun. Eli tää oli tällainen vähän erilaisempi kokkailuvideo tällä kertaa. Tarkoitus oli, että mä olisin itse tehnyt jotain, mutta taisi mennä vaan kuvailuhommiksi. Mutta katsotaan taas joku päivä uudestaan. Eli näin kuvia näihin tunnelmiin. Hyvää ruokahalua vaan kaikille.